puhutaan siitä, minkä takia EU on niin matala riman ritari, mitä tulee ilmastopolitiikkaan. Kun mä aloitin Euroopan parlamentissa, mä olin iloinen siitä, että oli käynnistymässä esimerkiksi ilmastolakiprosessi, mitä vihreät on ajanut tosi kauan. Ja siinä saatiinkin hyviä lopputuloksia aikaan. EU päätyi esittämään, että EU vähentää päästöjään 60% vuoteen 2030 mennessä. Europarlamentti kutsui vieraakseen ilmastoaktivisti Greta Thunbergin. Siellä me oltiin kaikki eturivissä, fanittamassa, ainakin osa oli fanittamassa, etenkin korkea-arvoiset herrasmiehet hienoissa puvuissaan ja taputettiin Gretalle, että hieno homma. Siellä oli hyvät pointit ja mäkin ajattelin, että ehkä tätä nyt kuunneltiin ja ehkä ilmastonmuutos aletaan ottaa EU:ssa vakavammin. Mähän on vihreä poliitikko ja yksi syy, miksi mä lähdin vihreisiin, on nimenomaan ilmastonmuutoksen torjuminen. Jotenkin tästä kaikesta alkoi tulla vähän toiveikaskin olo. Ja just oltiin pääsemässä Pariisin sopimuksen tavoitteisiin. No sitten, myöhemmin EU hyväksyi tällaisen maataloustukiesityksen, joka käytännössä romutti tämän koko aikaisemman ilmastolain tavoitteet, tukemalla todella saastuttavia maatalouden muotoja ihan yhtä vahvasti kuin aina ennenkin. Ja tällä mä en tarkoita syyllistää maanviljelijöitä, koska mulla on itekin heitä sukulaisissa, mä oon viettänyt itse lapsuuteni maatilalla ja all that stuff. Mutta mä ajattelen, että jotta me voidaan ottaa ilmastokriisi vakavasti ja torjua sitä, meidän täytyy muuttaa tätä tukipolitiikkaa. Ja se, että me samaan aikaan säädetään ilmastolaki ja sitten romutetaan se jakamalla rahaa vääriin kohteisiin. Se ei vaan toimi ja se on tosi tekopyhää. Meidän on myös tärkeää muistaa, että ilmastokriisin torjunta ei ole varsinaisesti mikään kiva asia, vaan se on pakko tehdä. Mutta me voidaan saada siitä jotain hyvääkin irti. Jos me Euroopassa tuetaan semmoista ekologisempaa maataloutta, hyviä innovaatioita, niin meidän yritykset saa siitä myös vientituotteita. Ja mä uskon, että tämä on hyvä sekä taloudelle, ihmisille että ympäristölle. Meidän kannattaa nyt tarttua tähän mahdollisuuteen ja luopua meidän vanhoista tavoista. Tämä maataloustukiesitys sai yllättävän vähän huomiota osakseen mediassa. Ja oikeastaan kohu keskittyi siihen, saako vegeburgereita enää kutsua jatkossa burgereiksi vai ei. Mä olin vähän se, että haloo, tässä puhutaan nyt todella isoista ilmastopäästöistä. Ja kovin moni ei kirjoittanut siitä aiheesta, vasta kun sitten kun päätöstä oli jo runnottu läpi. Me kaikki voidaan edistää tätä asiaa puhumalla enemmän ilmastonmuutoksesta, vaatimalla toimia päättäjiltä ja kysymällä, että hei, minkä takia sä sekä haluat torjua ilmastonmuutoksen, että äänestit jotain toimenpidettä vastaan, joka olisi juuri niin tehnyt. Eri poliitikot demareista kokoomukseen kovasti puhuu kyllä ilmastonmuutoksesta ja mä uskon, että he myös ottaa sen ihan tosissaan. Mutta sitten kun katsotaan, miten tyypit äänestää, mitä asioita ne ajaa, millaisia juttuja ne esittää budjettiin, niin todellisuus on todella toinen. Ja mä toivon, että me tarkkailtaisiin sitä, että mitä meidän omat edustajat tekee Europarlamentissa ja eduskunnassa. Ajaako ne oikeasti niitä arvoja, mitä ne on luvannut, vai meneekö ne oman ryhmänsä mukana ja jollain tavalla torjuu ilmastonmuutoksen torppaamista. Ja vaikka sua ei kiinnostaisi ilmasto tai luonto yhtään, koska sellaisiakin tyyppejä on, niin mun mielestä kannattaa kiinnostua myös meidän verorahoista ja niiden järkevästä käytöstä. Koska se, että me tuetaan jotakin, minkä selvästi täytyy muuttua, ja minkä myös yritysmaailma ja kilpailu tulee pakottaa muutokseen, niin siinä ei ole mitään järkeä. Meidän kannattaa panostaa siihen, mikä on meidän kilpailuvaltti myös tulevaisuudessa. Ja plus, jos sä ajattelet, että ilmastokriisi ei tule mitenkään haittaan sun elämää, niin valitettavasti sä oot väärässä. Sen takia meidän tulee tehdä tälle asialle jotain ja nopeasti.